Terve. Moi. Ja minä kun luulin, että mua ei saisi tänään hymyilemään millään. Viittis rotsia lainata? Tää mun rotsi taitaa olla sulle vähän väärän kokoinen. Mutta toi kiulu, sehän pukee sua oikein hienosti. Että just nyt ei naurata yhtään. Joo. Haluatko sä, että mä haen Sepon päästämään sut sisään? No ei tähän nyt tarvi enää yhtään ylimääräistä ihmistä viisastelemaan. Ei, leikkinen. Totta kai mä sulle tätä takkia lainaan. Mä oon itse ollut joskus samassa tilanteessa. Mitä ihmettä te teette? Sä lait aukaisen mulle oven, sanottiin.